Tuoreen tutkimuksen mukaan vastasyntyneet lapset pystyvät oppimaan puhetta nukkuessaan. Vaikka vastasyntyneiden lasten aivot eivät ole vielä erikoistuneet puheen käsittelyyn, alkavat ne harjaantua siihen tehokkaasti heti syntymän jälkeen. Tutkimuksessa oli mukana lähes 80 alle viikon ikäistä vauvaa. 3 vuoden aikana tehdyt tutkimustulokset vastaavat puheen ja kielen kannalta tärkeään kysymykseen, kuinka vastasyntyneet lapset erottelevat ja oppivat puhetta. They hear new sounds and they hear difference and they understand which is important sounds for them. And of course speech is very important signal from any other environment. When the mama talks with the babies, it's important, and when some kind of, car beeping on outside, it's not so important. It's a normal biological mechanism to pick up only important things from environment. Tutkimus toteutettiin onnistuneesti niin sanotun poikkeavuus-negatiivisuusmittauksen avulla. Tutkijalle tulokset eivät kuitenkaan tulleet täydellisenä yllätyksenä. Most of the time, newborns spend sleeping, but in the end of the first year of life, they can already speak some words. They can understand quite many words. Actually, where they can find this time to learn if they sleep all the time? That's why it was quite reasonable for us to suggest that at least some of their early learning can be in sleep. Tutkija uskoo, että tämän tutkimuksen tuloksia voidaan hyödyntää vielä paljon tulevaisuudessa. Yhdysvaltoihin, Miamiin, on jo rakennettu samanlaiset laboratoriot kuin Turun tutkimuksessa, ja samaa tutkimusta jatketaan nyt siellä. It gives us opportunity to use speech learning in the first year of life, when newborns quite open for every new stimuli. It could be learning of not native language, but some kind of new foreign language even. And it can open possibility to use it in clinical populations with the children with some kind of language disorders.